kaikille ja tervetuloa minun YouTube-kanavalle. Minun nimeni on Liisa ja olen 20-vuotias autisti nainen Kuopiosta. Ja joo, kello on nyt 1:30 yöllä ja mua ei sitten nukuta yhtään. Ja hän on Laikku. Hän on minun yksi lempipemmiluista. Aika kaikki ihania, mutta hän on niin hyvä. Juu. Mitäs hän enää voi sanoa muuta kuin että hyvää yötä kaikille ja nähdään sitten ensi YouTube-videon parissa sitten, että juu. Joten olisi tältä kertaa. Heippa!